No niin, hyvät kuulijat. Siirrytään ravitsemusasioihin, joista jo vähän tuossa edellisessä esityksessä oli puhetta. Silloin kun sain kutsun puhumaan tänne kansanterveyspäiville, niin minulle tarjottiin otsikkoa, miten terveydenhuollossa voidaan huomioida väestön keskeiset ravitsemushaasteet. Ja totesin heti, että tulen ilomielin puhumaan väestön keskeisistä ravitsemushaasteista, mutta asiantuntemukseni tuosta ensimmäisestä rivistä on tosi rajallinen. Ja nyt jätänkin teille koko kaikki siellä yleisössä mietittäväksi, kun te olette ne asiantuntijat, että miten terveydenhuollossa nämä voitaisiin huomioida nämä haasteet. Ja puheeni pohjautuu FinRavinto 2017 tutkimukseen, joka toteutettiin satunnaisessa väestöotoksessa. Noin 3000 henkilöä kutsuttiin ravitsemustutkimukseen FinTerveystutkimuksen yhteydessä ja 53% osallistui kaikkiin sen osioihin hyväksyttävällä tavalla. Siinä oli kaksi erillistä 24 tunnin ruoankäyttöhaastattelua, terveystarkastus ja kyselylomakkeita, veri- ja virtsanäytteitä. Ja tästä varmaan olette jo aikaisemminkin kuullut eri tilaisuuksissa ja alustavia tuloksia vuosi sitten jo esittelimme. En pelkästään kerro haasteista, vaan pikkusen myös noin yleisemmin ja sitten jotain ihan myönteisiäkin tuloksia. Mutta tässä nyt ihan vain taustaksi se, että suomalainen ruokailu niin on vielä kohtuu, voisi sanoa, perinteisellä mallilla kolme pääateriaa tuottaa noin 60% päivän energiasta, mutta on kyllä selvää, että välipalat ovat kasvava niin kuin osa Suomen tai suomalaisten ruokavalion energiansaannissa. Ja näitä ateriointikertoja tai juomakertoja kaikkia yhteensä oli noin 7 kappaletta silloin 2007 siinä koko aineistossa. No, ensimmäinen haaste on se, että vain murto-osa suomalaisista syö kasviksia, hedelmiä ja marjoja suositusten mukaisesti. Miehistä vain 14%, naisista 5%. Ja tämä on sellainen tekijä, joka vaikuttaa hyvin monen ravintoaineiden saantiin. No, sitten lehdistössäkin paljon käsitelty punaisen lihan syöminen. Siitä on olemassa suositus, joka pohjautuu kansainvälisiin suosituksiin, että vain 500 grammaa kypsänä mitattuna, niin lihaa pitäisi syödä viikossa. Ja 79% miehistä ja 26% naisista ylittää tämän määrän. Ja tässä tämä naisten ja miesten ero on hyvin selvä. No, tässä ehkä vähän parempia uutisia. Suomalaiset on lisännyt rasvan käyttöä ja onneksi siinä saman tien on tullut myös näitä niin sanottuja hyviä pehmeitä rasvoja ruokavalioon. Mutta tämä on vain toinen puoli siitä asiasta, mutta meillä ei ole välttämättömiä rasvahappojen puutetta väestössä, ei voi sanoa näin. Ja tosiaan yli 90% saa riittävästi näitä erilaisia pehmeitä rasvoja. Tässä on tästä viime vuosien kehityksestä ja nähdään, että viimeisen 5 vuoden aikana rasvan laatu miehillä ei oikeastaan ole muuttunut mihinkään. Ja naisilla näyttää siltä, että jostain lähteistä naiset saavat näitä pehmeitä rasvoja, tyydyttämättömiä rasvahappoja enemmän kuin miehet. Ja tuo vihreä viiva tuolla ihan alimmaisena on suomalaisten transrasvahappojen saanti ja se on olematonta. Jos vedetään yhteen tämä rasva-asia, niin me saadaan tarpeettoman paljon, tai 35% suomalaista, noin kolmasosa saa tarpeettoman paljon rasvaa ruokavaliosta. Se tavallaan syrjäyttää jotain muuta siitä energiamäärästä, mitä syödään. Mutta huolestuttavampi on se, että vain 5% suomalaisista täyttää tyydyttyneiden rasvahappojen suosituksen. Toisin sanoen 95% saa tyydyttynyttä rasvaa enemmän kuin suositellaan. Ja tämän toinen tavallaan kääntöpuoli on sitten se, että ainakin rasva on täyttänyt ruokavaliossa sitä osaa, mikä on hiilihydraateista tavallaan vapautunut sen takia, että jo silloin 2010-luvun alkupuolella hiilihydraattien karttaminen oli muotia
Ja tämä hiilihydraattien karttaminen on jäänyt päälle. Ja suomalaiset syövät hiilihydraatteja tosiaan 70% alle suosituksen. Suosituksessa on laaja vaihteluväli, se on 45-60 energiaprosenttia, mutta alle 45% saa 70% suomalaisista. Ja tämä on yhteydessä siihen, että kuitusuositus alittuu samanmoisella määrällä ja miehillä ehkä vielä isommalla määrällä kuin tuo 70%. Tässä nähdään sitten vielä kuidun saanti eri alueilla, eri ikäryhmissä ja koulutusryhmissä. Ja voitte nähdä tuosta miesten taulukosta, että nämä pallukat tässä ovat lähempänä 2,5 kuin tätä 3, joka on suositus, jos energiaan suhteutetaan. Naisilla tilanne on selvästi parempi, mutta sielläkin on kyllä parantamisen varaa. Tästä näkyy myös se, että vanhemmissa ikäryhmissä jopa miehillä ollaan lähellä suositustasoja. Ja myös naisilla näyttää olevan niin, että iäkkäillä on laadukkaampi ruokavalio. Alueelliset erot on hyvin pieniä, mutta Pohjois-Savo pärjää siellä ehkä hiukan paremmin kuin moni muu paikka. Tässä on vielä sitten jaettu kuidun lähteitä vähän tarkemmin. Tämä on nyt niin kuin raaka-aineluokituksen mukaista, toisin sanoen kaikki leivät ja viljavalmisteet on hajotettu resepteiksi ja katsottu sitten, kuinka paljon kuitua tulee eri raaka-aineryhmistä. Ja ruis on Suomessa aivan lyömätön kuidun lähde. Se on sitä ollut aikaisemmin, ja jos mennään tästä vuosikymmen tai pari taaksepäin, niin rukiin osuus kuidun saannista oli noin 40%. Eli sieltä ollaan tultu alas. Meillä vehnä ja kaura on korvannut sitten osittain tätä kuidun saantia viljavalmisteista. Mutta nähdään myös se, että kun usein sanotaan, että kasviksia lisäämällä saataisiin paljon kuitua lisää, niin nykyisillä kasvisten ja hedelmien syöntimäärillä niin niiden osuus kuidun saannissa ei ole mitenkään dramaattinen. Toki jos niitä paljon syö, niin se auttaa, mutta täysjyvä viljavalmisteet on ihan lyömätön kuidun lähde. Ja nyt niille, jotka ei vielä olisi havainnut, niin Finravinto-tutkimuksen tulokset löytyvät raporttina netistä. Ja nyt voin mainostaa, että nämä ravintoaineiden hienojakoisemmat lähdeanalyysien tulokset on julkaistu tällä viikolla siellä liitetiedostona. Ja niitä on paljon kyselty ja nyt ne ovat siellä tutkittavana. Eli pääsee näkemään vaikka suolan lähteistä tarkemmin, onko se leivästä, minkälaisesta lihavalmisteesta ja näin poispäin. Karkealla tasollahan ne oli jo tässä raportin lähdeanalyysikuvissa, jotka on nämä pylväskuvat tässä ravintoaineaukeamilla. No sitten takaisin ravintoaineiden saantiin. Tässä on kuvattu ne ravintoaineet, vitamiinit ja kivennäisaineet, mitä suomalaisessa ruokavaliossa on, voisiko sanoa niin kuin riittävästi, tai yli 90% suomalaisista saa suosituksen, tai ei suosituksen mukaisesti, vaan keskimääräisen tarpeen mukaisesti, joka on tämä väestötasolla käytettävä viitearvo, niin näitä ravintoaineita. Ja sitten on näitä tavallaan menestystarinan kaltaisia. D-vitamiini on ollut suomalaisten haaste hyvin pitkään ja erityisesti talviaikana, ja siihen on valtioravitsemusneuvottelukunta tässä vuosien varrella reagoinut. On lisätty elintarvikkeiden täydentämistä D-vitamiinilla, ja sitten tämä kuva kyllä kertoo osittain myös siitä, että ravintolisien käyttö, D-vitamiinilisien käyttö on merkittävästi lisääntynyt erityisesti viimeisen 5 vuoden aikana, ja kun 10 mikrogrammaa on tämä perussuositus aikuisilla, niin nyt kun lasketaan sekä ravinto- että ravintolisät huomioon, niin saadaan 25 mikrogrammaa per päivä. Ravinnon osuus on siitä naisilla noin 10 ja miehillä 13 mikrogrammaa. Ja tässä tietysti tämä on nyt keskiarvotulos, ja voi sanoa jo suoraan, että ei tämä sano sitä, että kaikki saisi D-vitamiinia riittävästi, koska ravintolisia käyttää usein ne, jotka niitä ei erityisesti tarvitse. Sitten
niitä ravintoaineita, joissa on niukkuutta suomalaisessa ruokavaliossa. Vähintään neljäsosa suomalaisista saa ruoastaan, ja nyt on pelkkä ruoka tässä laskettu mukaan, niin ruoastaan liian vähän folaattia ja tiamiinia. Ja viidesosa miehistä tämän lisäksi saa liian vähän C-vitamiinia, A-vitamiinia, riboflaviinia, eli B2-vitamiinia. No sitten suolaan, josta toki on puhuttu paljon ja pitkään, nämä suolansaannin muutoskuvat on aika masentavia. Ei siinä oikein mitään kovin merkittävää ole tapahtunut. Suositus on 5 grammaa päivässä ja kaikki käppyrät on tässä yläpuolella. Ja sitten kun poistetaan aliraportoijat, niin saanti osoittautuu vielä suuremmaksi kuin se, mitä me saadaan raakatulostuksessa. 90 suomalaisesta syö liikaa suolaa, ja jos lasketaan se suosituksen ylittäminen, niin naisilla se tarkoittaa, että noin 1,6 miljoonaa naista saa tarpeettoman paljon, se on noin 0,8 miljoonaa kiloa vuodessa. Miehillä vastaavasti vajaa 2 miljoonaa miestä saa liikaa, ja se on 2,5 miljoonaa kiloa suolaa vuodessa. No sitten se, mikä kyllä tulee varsin selkeästi esiin Finravinto 2017 tutkimuksesta, on, että naisten ja miesten ruokavaliot eroavat toisistaan. Kyllä sitä eroa on aikaisemminkin havaittu, mutta se oikein nyt mietityttää. Ja äsken kun kuuntelin poikien ja tyttöjen eroa, niin jäin miettimään, että mistä hän nyt tuulee. No joo, kuitenkin naiset kuluttaa enemmän ruokavaliossaan kasviksia, hedelmiä, marjoja, palkokasviksia, pähkinöitä, hapanmaitotuotteita, juustoja, sokeria, makeista ja suklaata miehiin verrattuna. Ja miehillä on tämmöinen perinteisempi ruokavalio, perunaa, viljoja, rasvoja, lihaa ja sitten erilaisia juomia enemmän kuin naisilla. Ja tämä heijastuu ravintoainetasolla niin, että naiset saa ruokavaliostaan enemmän suojaravintoaineita, hiilihydraattia, kuitua. Miehet saa ruokavaliostaan selvästi naisia enemmän rasvaa, tyydyttynyttä rasvaa ja suolaa. Sitten löytyy tai näkyy myös nämä ikäryhmittäiset erot, jotka on tavallaan aika luonnollisia, koska aina tietty ikäpolvi kantaa mukanaan tottumuksiaan. Nuoremmat kuluttaa enemmän tämmöisiä uudempia elintarvikkeita ja vähän modernimpia ruokia, myös naposteltavia ja makeisia. Ja vanhin ikäryhmä enemmän tuoreita hedelmiä, marjoja, ruisleipää, puuroja ja makeita leivonnaisia. Ja tämä heijastuu taas sitten ravintoainetasolla siihen, että nuoremmat saa enemmän energiaa ja miehet enemmän proteiinia ja sinkkiä. Se liittyy kyllä lihan syöntiin varsin niin kuin tiiviisti. Naiset saa enemmän kertatyydyttymättömiä rasvahappoja. Liittyykö se pähkinöiden siemenien syömiseen nykyaikana, jotka on tullut vähän muotiin? Sitä en osaa sanoa, mutta vanhempi ikäryhmä saa enemmän hiilihydraatteja, A- ja D-vitamiinia, tiamiinia, kaaliumia ja magnesiumia. No sitten siirryn ravintolisien käyttöön. Niiden käyttö on lisääntynyt viimeisen 5 vuodenkin aikana, mutta erityisesti viimeisen 10 vuoden aikana. Naisista noin 2/3 käyttää ravintolisiä ja miehistä yli puolet. Ja niitä käyttää enemmän vanhimmassa ikäryhmässä ja ylimmässä koulutusryhmässä, mutta alueellisia eroja me ei siitä käytössä havaittu. Ja se, mihin on kyllä jo, se tulos on ennenkin nähty, että ne, jotka käyttää ravintolisiä, niin niiden ruokavalio on yhtä hyvä tai parempi kuin niiden, jotka niitä ei käytä. Eli se kohdentuminen on heikkoa. Tarvitsijat eivät saa ravintolisista apua niin paljon kuin voisivat. No sitten siirryn syömiseen ja ruokailuun. Ja tässä on vain pieni välähdys siitä, että kun tutkittiin, ketkä tai missä lounas syödään ja ketkä lounaan syö missäkin, niin henkilöstöravintolat oli suosittu paikka. Naisilla kuitenkin lounas oli useammin eväslounas kuin tämmöinen muualla syöty lounas.
Mutta henkilöstöravintoloita käytti 40% niistä, joilla oli siihen mahdollisuus. Ja miehet käytti tai söivät vähän useammin kuin naiset niin muissa ravintoloissa. Mutta kun ajatellaan tätä naisten ja miesten ruokavalion eroavaisuutta ja sitä, mitä ruokapalvelujen avulla voitaisiin saada aikaan, niin on aika ilahduttava tulos, että henkilöstöravintolassa miehet rohkaistuvat syömään enemmän kasviksia, kasvisruokia, kalaruokia, maitoa ja maitovalmisteita. Ja toki näitä myös kotona on, mutta kotona syötäessä viljavalmisteet ja liharuuat oli hiukan niin kuin yleisempiä. Eli voisi ajatella, että ruokapalvelut myös tällä vuosikymmenellä, kuten varmasti 70-luvulla, opettivat miehet ylipäätään syömään jotain vihreätä. Jos nyt vähän yksinkertaistaa, niin ruokapalveluilla olisi edelleen paljon tehtävää. Ja jos vedän yhteen, niin tämä hiilihydraattien karttaminen 2010-luvun alussa, niin se on jotenkin jäänyt nyt päälle. Siitä ei ole tavallaan toivuttu suositusten tasolle. Ja ruokavalion rasvan laatuun on edelleen syytä kiinnittää huomiota. Suolansaannin vähentämistoimet ovat viime vuosina olleet riittämättömiä. Ja sitten vaikka lasketaan yhteen ravinnosta saatavat suojaravintoaineet ja ravintolisistä saatavat, niin edelleen on väestön osia, joilla on A-vitamiinin, tiamiinin, folaatin ja miehillä sitten myös riboflaviini ja C-vitamiinin saannissa riittämätöntä saantia. Ja tämä ravintolisien käyttö ei kohdistu niitä tarvitseville. Tämän lisäksi raudan saanti hedelmällisessä iässä olevilla naisilla on hyvin niukkaa. Ja se ei kuitenkaan ehkä ole semmoinen helposti ravitsemusta parantamalla korjattava asia. Mutta siihen pitää kiinnittää huomiota. Naisten ruokavalio osoittautui miesten ruokavaliota terveellisemmäksi Finravinto 2017 tutkimuksessa. Ja iäkkäiden ruokavalio, se on usein laadukasta, kun sitä suhteutetaan energian saantiin. Se niin kuin tavoittaa suositukset suhteutettuna energiaan, mutta iäkkäämmät ihmiset syövät liian vähän, eivätkä tavoita päivittäisiä riittäviä ravintoaineiden saantimääriä. Meillähän vanhin ikäryhmä oli 65-74-vuotiaat, ei varsinaisia oikein kunnon senioreita ollenkaan. Ja niin kuin tiedetään, niin tämä ongelma todennäköisesti on vielä niin kuin huolestuttavampi sitten vanhemmissa ikäryhmissä. Ja kysymys on, että miten saataisiin suuremmat joukot ruokapalveluiden piiriin. Ja siitä kuitenkin on saatu ainakin tässä tutkimuksessa miesten osalta hyvin myönteisiä tuloksia. Mä oon nyt viime aikoina käyttänyt tätä valtion ravitsemusneuvottelukunnan kuvaa tämmöisenä loppuslaidina, koska vaikka tämä on 2014 julkaistu neuvottelukunnan elintarvikepohjainen suositus tai toimenpidesuositus, niin mun mielestä se on aivan pätevä tänäkin päivänä. Eli kasviksia, palkokasviksia, marjoja, hedelmiä, kalaa, pähkinöitä, siemeniä enemmän kuin aikaisemmin. Ja vaaleita viljavalmisteita tulisi vaihtaa täysjyväviljavalmisteisiin. Kovia rasvoja siirtyy enemmän kasviöljyihin ja pehmeitä rasvoja sisältäviin levitteisiin. Ja rasvasista maitovalmisteista vähärasvaisempiin tai rasvattomiin. Ja sitten vähentää lihavalmisteita, erityisesti punaista lihaa, lisättyä sokeria, sisältäviä juomia ja ruokia, suolaa ja alkoholijuomia. Ja nyt kääntäisinkin tämän esityksen keskustelun puolelle, eli mitä tuumitte, miten terveydenhuollossa voitaisiin huomioida nämä äsken kuullut asiat. Mä kuulen mielellään yleisön näkemyksiä tästä. Kiitos oikein paljon, Liisa. Kattava katsaus suomalaisten tilanteesta. Ennen kuin mä annan yleisölle puheenvuoron, ja mä annan sen tässä, nyt meillä on hetki aikaa keskustelua, niin jäin itse pohtimaan tuossa. Siis tilannehan on vähän kaksijakoinen. Tietyt asiat on suhteellisen hyvinkin, mutta sitten on selvästi, että ei olla lähelläkään sitä, mitä suositukset sanoo, että missä pitäisi olla.
Onko sulla käsitystä, että mistä tämä johtuu? Ja mä annan kaksi vaihtoehtoa. Johtuuko se siitä, että suosituksia ei tunneta? Siis puhun väestöstä laajasti. Vai johtuuko se siitä, että ne kyllä tunnetaan, mutta ei paljon voisi vähempää kiinnostaa? Niin, tai sitten jopa niin, että... Saatan tämä kolmannenkin vaihtoehto, niin, kyllä. Niin, eli jos kuulee sanan suositus, niin sitä ei voi kannattaa. Siis tämmöistä ilmaa on myös liikkeellä. Mutta noin vakavasti ottaen, niin kyllä ravitsemussuosituksista on tiedotettu ja niitä on jalkautettu Suomessa varsin ansiokkaasti, että se on hiukan vaikea niin kuin arvioida kyllä, että olisiko enempi ollut parempi, koska siinä voi myös sitten tulla semmoinen vastareaktio, että jos oikein tuputetaan, niin sitten ei halua kuunnella enää. Mutta oleellisempaa se on, että miten tavallaan siellä, missä ruokaa valmistetaan ja suunnitellaan ruokavalioita, niin miten siellä niitä noudatetaan. Ja voi olla, että viime aikoina hintakysymykset on monessa paikassa haastaneet suosituksia. Joo, ja osaltaan tämä voi myös tietyissä asioissa olla sellainen, mihin ei ehkä suoranaisesti kuluttaja pysty suoraan itse vaikuttamaan. Esimerkiksi suola on esimerkkinä sellainen, että ehkä se tarjontapuoli määrää esimerkiksi suolan saannista aika paljon, eikä niinkään ehkä kuluttajan valinnat, vai? No siis Suomi on ollut edelläkävijä suolan suhteen ainakin siinä, että kuluttajalla on ollut mahdollisuus valita, koska siis Suomi on ollut maa, jossa on suolamerkinnät ollut pakkauksissa paljon kauemmin kuin monessa muussa Euroopan maassa. Muissa maissahan ne tuli vasta 2016 ja meillä ne oli jo 90-luvulla. Mutta että niin, toki se, että lukeeko sitä pikkupränttiä, niin se vaatii jo vähän semmoista valveutunutta suhtautumista siihen. Pakkausmerkinnät on mun mielestä yksi semmoinen, mihin on kiinnitetty, erityisesti 90-luvulla kiinnitettiin niihin elintarvikeviraston toimesta paljon huomiota. Ja nyt mä luulen, että ne ei ehkä toimi ihan niin hyvin kuin ne voisi toimia, mutta siinäkin on kehitetty kaiken näköisiä sydänmerkin kaltaisia ja muita merkintöjä, että se olisi helpompi kuluttajan huomata. Mutta vaikea sanoa kyllä noin koko väestön tasolla. Hyvä. Sitten yleisöjoukosta kysymys. Mä oon Rebekka Schauman opiskeluterveydenhuollon puolelta. Helsingin kaupunki. Muistan lukeneeni jonkin aikaa sitten, siitä on kyllä varmaan yli vuosi tai jotain, että Suomessa kulutetaan aika paljon tämmöisiä puolivalmisteita. Ostetaan niin kuin valmisruokia verrattuna muihin Euroopan maihin. Voiko nämä näkyä suolan määrän niin kuin käytössä, sokerin määrässä ja muussa sitten? Ja sitten toinen asia, mitä itse on mietitty, että nyt kun nuorten kanssa on töissä, niin paljon on näitä trendidiettejä sun muita, mitä sitten noudatetaan orjallisesti. Että kuinka ne vaikuttavat sitten tämmöisiin yleisiin suosituksiin? Tästä suolaisuudesta ensin, niin ei ole välttämättä niin, että kotiruoka olisi vähän suolaisempaa kuin puolivalmis tai teollisuuden valmistama ruoka. Se ei ole mitenkään itsestään selvää. Se voi olla just toisinkin päin. Se, että Suomessa ehkä se tarjonta vähän suolaisemmista elintarvikkeista oli hiukan parempi tuossa 90-2000-luvun alussa sillä paikkeilla. Ja siitä mulla on nyt ihan faktaa ja numeroita, mutta jotenkin se tuntuma on, että sitä tarjontaa ei ole niin paljon. Ja tarjonta on ihan oleellinen asia. Ei voi ajatella, että noudattaa jotain tietynlaista ruokavalioa, jos ei sitä kaupasta niin kuin löydy. Maitojen valikoimassa aikoinaan rasvattoman maidon suosio tuli paljon siitä, että niitä alkoi saada. Ja kansainvälisesti voin, tämä nyt on, kuvittelen, että kotiruoan valmistus jossain maissa on yleisempää, mutta ei se ruoan suolaisuus ole mitenkään vähäisempää. Kyllä Suomi on kansainvälisessä vertailussa suolan saannissa aika hyvässä jamassa, Euroopassa ainakin. Mä olen Pertti Mustajoki ja eläkkeellä oleva lääkäri. Ja kysyisin tätä, kun täällä on ollut puhetta tästä lihavuuden lisääntymisestä, että se on nyt tällä vuosikymmenellä vielä lisääntynyt. Niin selviääkö näissä tuloksissa, että mistä ne kalorit tulee, nämä ylimääräiset kalorit?
Joo, energiansaanti FinRavintotutkimuksessa oli sanotaan, jos energiasuositukseen vertaa, niin voisi sanoa siellä niin kuin vähän alakantissa tai juuri suositusten mukaista. Mutta se tiedetään näistä tutkimuksista, että energiansaannissa on aliraportointia, ja sen takia mä en hirveän paljon panisi painoa sille energiansaannille. Mutta kyllä energiaa saadaan paljon viljavalmisteista, liharuuista. Se meillä niin kuin löytyy se, että mistä se energia, joka nyt on saatu haaviin, niin mistä se tulee, niin se näkyy tuolla raportinkin sivuilla. Mutta se, että kuinka paljon se on energian liikasaantia ja kuinka paljon se on sitten energian kulutuksen vähentämistä, tästä tasapainosta me ei pystytä FinRavintotutkimuksessa kyllä niin kuin vetämään johtopäätöksiä. Jaana Lumeblomqvist, kollega opiskeluterveydenhuollosta. Mua kiinnostaisi hirveästi myös semmoinen saada sitä tutkimustietoa, laitoin tuonne aikaisemmin kysymyksessäkin, niin kasvisravinnon, että jos siirtyy siihen vegaaniseen kasvisravintoon, itse myös aika pitkälle noudatan sellaista ruokavalioa, niin kun ei osaa, ei ole tietoa, niin tuntuu, että just tuossa mikä tuli, että tuntuu, että hiilihydraatit lisääntyy hirveästi, no se oli hyvä asia, että tavallaan niitä on niin kuin liian vähän, mutta että monet kaurakermat, ja kauramaito esimerkiksi, mitä nyt laittaa kahviin, niin se on huomattavasti kaloripitoisempaa kuin rasvaton maito. Tavallaan, että mä ajattelin, että kasvissyöjä ja vegaaninen ruokavalio, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että ihminen on hoikka. Toki ehkä siellä on jotain muita terveydellisiä tekijöitä, mutta siitäkin semmoista niin kuin jotenkin sellaista ravitsemussuosituksia, että valitsen näistä, että mitkä siellä on niitä niin kuin lihottavia, mitkä, ja esimerkiksi joku oma tytär sanoo, että tuntuu, että on painoa tullut kausti, kun avokaadot maistuu ja tällaista näin. Että kaipaisi sitäkin tietoa, että me osa halutaan ilmastosyistä ja muista koko ajan valita vähemmän sitä lihaa ja muuta. Joo, kyllä siis valtioneuvottelukunta, joka laatii Suomessa suositukset, niin on tähän kiinnittänyt huomiota, ja Ruokaviraston kestävien ruokavalintojen suositukset löytyy netistä. Mutta sitten taas tämmöisessä väestötutkimuksessa me saadaan äärimmäisen pieni joukko kasvissyöjiä tai puhumattakaan vegaaneja meidän aineistoon. Se on hyvin paljon niin kuin harvinaisempaa, kun mennään Kehä Kolmosen ulkopuolelle tai sanotaan kaupungeista maaseudulle päin. Ja meillä on nyt niin kuin koko maa ja erilaiset alueet. Että tästä ei oikein pääse kovin pitkälle siihen, mutta mielenkiintoinen kysymys. Varmaan me paneudutaan siihen tulevaisuudessa enemmän. Hyvä. Kiitos oikein paljon, Liisa. Ja mä päätän keskustelun tältä osin siihen.